Renessanssi viittaa antiikin uudelleen syntymiseen. 1300-luvun vaurastuneissa Italian kaupungeissa, kuten Firenze, syttyi kiinnostus antiikin kulttuuriin, mytologiaan, tieteisiin ja taiteisiin. Humanistit korostivat yksilön merkitystä ja suhtautuminen kirkkoon muuttui kriittisemmäksi. Taiteilijat hakivat innoituksensa antiikista. Botticelli kuvasi antiikin mytologiaa, ja Rafaelin Ateenan koulu kuvasi antiikin filosofeja keskustelemassa. Kuvasta löytyvät Aristoteles ja Platon. Öljyvärit ja keskeisperspektiivi olivat myös uutta. Barokki seurasi renessanssia. Muotokieli muuttui raskaammaksi ja massiivisemmaksi. Tämä näkyi arkkitehtuurissa, vaatteissa ja musiikissa. Maalaustaiteessa vallitsivat yksityiskohdat ja tummat värit. Sekä itsevaltiaat että katolinen kirkko käyttivät barokkia kuvaamaan suuruuttaan.